Remo täällä ja tämä on räikeästi myöhässä oleva viikon joukkueen video. Järjestyksessään viikon joukkueesta 9, joka on ilmestynyt NHL-16 hutissa, tai sitten viikkokalenterin järjestyksessä vuodella 2015 viikolle 46. Tässä videossa siis esitellään uudet kortit, mitä huttiin tuli päivämäärä välillä 6-12 marraskuuta. Eli tähän ei kuulu yksikään niistä uudesta neljästä legendasta. Ne mä käyn ihan erikseen ihan omassa videossa. Ja sitten muut viikon jengijutut, niin sitten jatkaa omalla radallaan sitten muuten vaan. Eli tuossa näkyy mitä tuli. Taas se perus Movember-kuorma. 20 hut liveä tässä viikon jengissä. Sen lisäksi uusia kultakortteja 10 kappaletta. Käsittämätöntä, mutta totta. Sitten nämä Junior Flashbackit 4, 2 merkkipaalua ja vaan yksi ottelun tähtipelaajakorttia. Niitä tuli aika vähän, 3 kappaletta vaan. Jotenka tämä viikon joukkue 9 järjestyksessä sisältää semmoiset hullut äijät kuin Johnny Gaudreau, Tyler Seguin, Corey Perry, Leo Komarov, Oscar Lindberg, Matt Beleski, David Wolf, Hunter Shinkaruk, Filip Kogula, Nick Merkley, Dylan Strome, Evgeni Sveshnikov. Sitten Ben Hutton, Brent Seabrook, Drew Doughty, Oscar Klefbom, TJ Brennan ja Niklas Brulard. Kari Lehtonen ja Jared Sparks ovat maalivahdit. Elikäs. Tää on itse asiassa ihan semmonen laatuviikon jengi, kun tätä nyt vähän tarkemmin kattelee, koska täällähän on kuitenkin nämä ykkös-kakkospakkiparit, niin tässä on kaikki pelaajat sinänsä hyvin, koska Huttonihan on ihan tuore äijä täällä. Ensimmäinen uusi äijä, josta tulee, tai siis näistä päivitetyistä tulokkaista, mistä tulee erikoiskorttiversio, tai siis Hut Live, koska Aikel oli ensimmäinen, jos tulisi Movember sitten kuitenkin. Sen lisäksi täällä on vain yksi eurooppalainen pelaaja. Shinkaruk petelee ihan järkyttäviä maalimääriä AHL:ssä. Wolf siirtyi takas Saksan liigaan, vaikka tää on AHL:n, eli Shane Malone tekemä päivitys. Evgeni Sveshnikov ensimmäinen junnu, joka saa toisen erikoiskorttiversion. Ja sitten nää, niin Beleskin kokonaisuus 86 vähän valehtelee, koska sekä Komarov on paljon parempi, sitä sanotaan näin vaan. Ja tää ykkösketju on aivan crazy, siis tää on ihan hullu, tää on ihan järkyttävän kova. Mutta ei siitä se enempää. Katsotaas tän viikon joukkueen kaavoitukset tähän ruutuun sitten nopeasti. Elikäs, kun täällä katsotaan, niin täällä on yhteensä 7 pelaajalla on ranking-pisteet laskettu. Muut tiedot näkyy aika peruksina siellä. Yksi joukkue vaihdos Lindbergistä AHL:stä suoraan Rangersiin. Sijoituksia löytyy yhteensä 6 äijältä, eli Komarov laskettiin pisteet, koska sillä oli nopeuden ja hutin ulkopuolisen kokonaisuuden summa oli riittävä. Ja tuossa näkyy noin prosentit, niin huomataan, että tässä viikon joukkueessa on aika monta laatuäijää. Tuolla noin Drew Doughty 1%, tämän viikon paras äijä. 2%, Tyler Seguin ja Johnny Gaudreau. Sitten vielä ihan eliittitasolla löytyy Brent Seabrook 4%, Corey Perry 6%, jos se olisi vähänkin nopeampi, niin sehän on ihan eliitti muutenkin. Se ei suoraan unelmajoukkueessa, mutta se on aika hidas, niin ei ole. Ja sitten siinä oli ne hyvät 5 äijää. Sen lisäksi vielä tuolla on toi Oscar Klefbom, niin se on myöskin aika hyvä pakki, mutta en menisi siitä ihan sitä pikamyyntihintaa 7-8 tonnia maksaa, että se ostaisi jengit kynit. Pakkeja löytyy samantasoisia kyllä halvemmallakin 1 ja 2 tonnilla näin ollen. Jotenka se niistä. Maalivahtien kokonaisuudet vielä suluissa sieltä, koska ne on ainoat infot, mitä niistä voi saada irti. Tosin voisin laittaa sinne vaikka tasaisuuden vielä päälle, mutta se on niin melkein kaikilla se sama ykkönen siellä. Okei. Sitten katsotaan nämä Movemberit, eli toinen Movember-lasti tuli tiistaina. Seuraava tulee jo itse asiassa tässä aika nopealla tahdilla, niin pitää vähän katsella näitä. Eli täällä näiden kyseisten korttien perusversioiden kokonaisuudet ja pisteet ja ROV-kokonaisuus. Sieltä löydetään heti toi Aikeli, että okei, mulla on nyt silleen noin statsit laskettuna ja pisteet laskettuna. Siitä näkyy erikoiskorttiversio tänään 15, pelipaikka onko hyökkääjä, pakki vai maalivahti ja sijoitus oman joukkueen sisällä omassa kokoelmassaan. Ja noin on kaikki ihan semmosia laatu ei, paitsi toi, no katso tuosta. Ekalla sivullahan Dumba on kaikista huonoin. Ja sitten paras on taas Kane Taylor Hall. Sitten tää toinen sivu, sivu 2/2 näistä. Täällä on Corey Schneider, on ainoana maalivahti. Maalivahteja on muuten aika vähän. Yllättävän vähän näissä Movemberissa on nyt tullut näitä maalivahteja.
Sitten täältä löytyy, vielä Malkin on hullu äijä. No, nämä on nämä, mitä maksaa yli milli. Mutta sitten huomataan tuolta, että NHL ulkopuolelta on kolme äijää niin kuin kokoelmissa. Domi, Ehlers ja sitten toi Jürgen Sönkvist. Ja sehän nyt menee sitten niin, että nähtävästi se yksi ylimääräinen kortti on nyt molemmille viikolla tullut Ruotsin liigasta. Tämä on vähän pienimuotoinen pettymys, mutta kuitenkin. Kaikista mielenkiintoisia homma löydetään kuitenkin tuolta ihan viimeisestä rivistä. Siellä noiden kokoelma pelaa sijoitusten keskiarvot 3,6, 4,4 tulee yhteensä 4,0, eli jokaisesta joukkueesta 4 pelaajaa Movemberin ajan NHL:stä, niin niiden keskiarvo niiden sijoitusten kanssa on 4,0, sama kuin viime viikolla. Eli ne tekee ne keskiarvot sen perusteella. Eli jos on pelaaja yli sijoituksen 8 omassa kokoelmassaan, niin se on tosi epätodennäköistä siis. Mutta se voi tulla millä välillä tahansa 1-8. Ja toki se on todennäköisempää, mitä parempi se on, mutta silti se voi vaihdella sillä välillä, että ei ole nyt sitten ihan täys välttämättömyys, että se tulee just sieltä top 4:stä ne kaikki ajat jokaisesta joukkueesta. Koska keskiarvo pysyy, eli EA ei nyt kasvattanut tota rajaa nyt tälle toiselle viikolle noiden kanssa. Sitten vielä nämä muut korttiversiot, mitä tuolla viikolla tuli, niin Eric Fair, tämä oli mielenkiintoinen, päivitettiin huttiin vapaista pelaajista, ei ole edes missään tuossa alkuperäisessä hutin rosterissa, kun vaan Winter Classic Washingtonin tiimissä, mistä se voi kaivaa tänne huttiin, sieltä ne sen kaivokin. Sitten noi paskat pronssijunut, ei niistä enempää, tämä menee yhä abstraktimmaksi tämä aihe joka viikko. Mutta sitten tämä ensimmäistä kertaa ikinä hutin historiassa, niin ne päätti päivittää, ja ne pysty päivittää tähän peliin pelaaja, ilman mitään sisältöpäivitystä. Pitikö tähän ladata joku sisältöpäivitys? No okei, sit saattaa olla, että ne tarvii siihen huttiin jonkun sisältöpäivityksen, että ne pystyy pistämään tänne näitä uusia pelaajia. Joten se meinaa sitä, että ne pisti ne uudet legendatkin samaan aikaan noitten tulokkaiden kanssa. Elikkä, niin. Sehän on siis silleen, että kun niillä on ne pelaajakuvat nytten. Pelaajakuvat on laitettu näille tulokkaille, näille 10 uudelle tulokkaille, ja sitten tietysti Aikkelista sitten taas veti sen isoimman huomion, niin ne nyt pystyy tekemään näin. Ja tämä meinaa sitä, että me ei olla oikein enää kontrollissa tämän homman suhteen, että mistään kokoonpanopäivityksistä ei pystytä enää, tai no, ei ole keksitty vielä keinoa, millä ne pystyy kaivamaan ne yksityiskohtaiset tarkat statsit sieltä, koska legasiin nyt näitä tuskin sitten päivitetään, ja sitten pitäisi keksiä joku uusi keino tätä PS4:lta, miten keksii ja avata ne tiedostot näin ollen, koska muutenhan niiden legendoikäiset statsia ei pystytä näkemään. Mutta siis tämä merkkaa uuden ajan alkuuutiset, että ne pystyy nyt päivittämään näitä uudella pelaajakuvalla varustettuja pelaajia tänne ihan tosta noin vaan. Ne vaan pystyy tekemään se. Sitten nämä movit tietysti. Ja nämä muut kortit vielä. Zetterbergin toinen merkkipaalu ja Patrick Kanein tämä toinen erikoiskorttiversio, joka oli siis ottanut tähtipelaajakortti. Sitten tuli myös Kanein, tuli myös movi tuossa. Elikkä se siitä. Ja sitten näissä on nyt sitten niiden äijien kaavoitukset. Siellä on ekalla rivillä Kane, hullu äijä, 1%, ihan absoluuttinen biisti. Zetterberg myöskin ihan elitis, 4%, toinen erikoiskorttiversio. Fairillekin tuli pisteet siitä mukaan, mutta ei se mikään ihmeellinen on. Sitten nuo junnut, yhtä huonoja kuin yleensä aina ennenkin. Mutta sitten mä oon kaivannut tähän myöskin nämä uudet lasketut pisteet näille kaikille uusille tulokkaille niitä peruskorttiversioille. Siinä esimerkiksi on toi Huttoni tuolla viikalla rivillä, niin sen hut livehän on, se on +9 noin rankin pisteet siihen nähden. Ja sit noin suluissa on niitten hutin ulkopuoliset kokonaisuudet. Ja mä en tuu käymään noitten statseja tässä videossa. En tule, koska te pystytte itse käymään kattoo ne. Koska niitä ei oo muutettu yhtään, paitsi että niitten kortteja tietysti niitä statseja on optimoitu huttiin varten, mutta ei sitä sen enempää. Kuten noista pisteet huomataan, niin Aikkiel on ihan ylivoimainen täällä. Sit tulee Panarin laarikki, mutta nehän on ihan huonoja. 4-2-4, siis eihän se tee mitään semmoisella. Eli Aikkel on näistä ylivoimaisesti paras, eikä sekään ole mitenkään ihmeellinen. Että löytyy paljon parempiakin raitteja, mitä pistää vaikka vasempaan laitaan, vaikka on siellä Aikkelille 7-7 aloitukset, niin silti. Mutta Aikkel siis ylivoimainen noista. Tässä siis nämä perustiedot, mitä nyt ollaan käyty läpi näistä äijistä. Sillä voidaan mennä katselemaan niiden yksityiskohtaiset statsit näille kyseisille 20 hutlivelle ja sitten niille kolmelle muulle korttiversioille. Elikkä vaan 23 pelaajan yksityiskohtaisesti tästä katsotaan tästä näin. Elikkä tämän pitäisi mennä nopeasti. Muuten sitten varmaan ihmettelit tota mun coinsimäärää tuolla, elikkä movembereita metsästään, vois niin sanoa. Mutta siis, täältä mun piti tämä näyttää vielä, että
miten, nyt katsotaan heti kärkeä siis näiden kahden uuden päivitetyä ajasta, että koska täällä ei ole Feeria tai Hattonia, mulla ei ole täällä tässä kokoonpanossa. Eli mulla on käytännössä kolme kokoonpanoa, millä mä oon nyt mennyt tässä näin. Aiemmin oli kaksi, nyt on kolmas. Näillä ei ole niin väliä. Nämä oli sitä, mitä mä tein silloin ekana päivänä. Näihin mä en koskenut ollenkaan. Tohon tuli vahingossa koskettua. Sitten tää tuli sössittyä ihan täysin toi ykkönen. Mä en uskalla mennä sinne edes. 11-12 näkin tuli vähän enemmän tai vähemmän sössittyä. Kakkosessa on mulla ne kaikki erikoiskorttiversioiden sitä, että sitten kolmonen on mun legendatiedosto. Mä voin näitä sitten käyttää myöhemmin vaikka joihinkin muihin juttuihin. Mutta täällä 13 mulla on ne Hutton ja Feeri. Huttonin ja Feerin statsit, eli toki tekin pystytte sitten katsoa tän aika helposti, koska siellä on vaan se plus 2 kaikki. Tossa noin 82. 87 nopeus näin ollen. Ja ei siitä se enempää. Pelaajakuva on ihan kivan hieno. Toki ehkä näyttää, että vähän nopealla tahdilla oli toi fotosopattu tosta. Ainakin toi Huttonin Aikel oli kyllä mun mielestä aika hyvin fotosopattu, mutta... Ja sit muuten, tai no oikein, näittekö sitä sen Cam Neelin legenda, se oli kyllä paras photoshoppi ikinä. Se oli jo All-Star-matsista se pelaajakuva, mutta siis tämä Sprongin pelaajakuva on kyllä ihan hullu, mutta siis tämä Feeri 86. Ja vaikka te kuvittelisitte, että silloin 82 aloitukset, niin ei silloin 60 aloitukset. Koska se kuuluu niihin päivitettyihin aloituksiin, mitä tässä nyt sitten havaittiin näillä pelaajilla, ja ne ei sitten kuulu sinne Huttiin. Ei, koska yksi periaate nyt sentään pitää olla tässä, ja se on se, että saman pelaajan, joka on julkaistu sinne Huttiin, niin ei sen statseja voi mennä muuttaa jälkikäteen. No, se on mahdollista, mutta se kuulostaisi kyllä niin semmoiselta, että mä en jaksaisi uskoa siihen. Okei, tässä oli tää Feeri. Mennään sitten takaisin ja katsotaan se viikon joukkue vaan nopeasti läpi sieltä. Ainoa ottelun tähtipelaajakortti, mikä tuli tuolla kyseisellä päivämäärän välillä, mitä tässä tarkastellaan, niin oli Patrick Kane, se on 95, se on ihan täysin käsittämätön biisti, mutta tämän jälkeen niin se rankinpisteiden määrä tulee vähenee, okei, ei tule kyllä siihen nopeuteen, on vielä 5 pykälää matkaa. Sitten toinen merkkipaalu oli siis Henrik Zetterberg, sitten tuli jo toinen merkkipaalu, ja tää on myöskin 95, mutta ei nyt niin kova kuitenkaan kuin mikään Kane, vaikka kokonaisuus onkin sama, koska puolustustietoisuus. Siihen viikon jengiin Perri 94. Nopeus puuttuu ja kurinalaisuus, mutta mitään muuta nyt ei oikein puutu. Matt Beleski on suuri huijaus, jonka kokonaisuus on Hutin ulkopuolella vähemmän kuin Hutissa, koska tätä ei muokattu yhtään. Eli tää on oikeasti ihan huono, vaikka se kokonaisuus onkin 86. Toi Gadro on nyt vähän semmonen juttu, että jos sille pistää Samuelsin valmentajaksi, niin silloin 99 nopeus aina, jotenka ihan vaan siltä pohjalta. Siipuru 93, se on hyvä puolustustietoisuuksinen pakki, jolle on tullut jo plus 3 nopeuteen. Se meinaa sitä, että alkaa olemaan pikkuhiljaa ihan niinku kunnon laatuäijäkin, että niinku, mutta tosin se maksaa ihan liikaa, ei sitten enempää. No, tää Seikin vasta maksaakin tässä. Alkaa maksaa pikkuhiljaa. Offensiiviset statsit on ihan crazy. Kiekohallinta 96, rannanlaukaus tarkkuus 96. Puulamössä Lehtonen on 89 kokonaisuus Hutin ulkopuolella. Klefbom 86, 88 nopeudella, pituus 1,91. Tää on kyllä hyvä pakki, täytyy sanoa, mutta kun se on Hutlivenes, maksaa ainakin se 7 000. Mutta jos te sen kestätte, niin voitte mennä kokeilemaan, mutta kyllä mä nyt sanon, että kyllä Flasic, Bowmister ja Riley on kaikki tätä parempia, että siltä pohjalta. Dauti on myös 95, niin kuin noi Zetterberg ja Kane tossa aikaisemmin, mutta kokonaisuudelta on siis tämän viikon joukkueen paras äijä. Pakiksi ihan totaalisen crazy, siis on potki Carsonin jälkeen toisiksi kovimmat pisteet pakille. Piti niinku näin pitkään kelata, että Los Hiv ja Toronto välissä ei ollut ketään. Sitten täällä on joku Komaro, 86, lyhyt. No on, sillä, on se suomalaisia hyvä, mutta taas nostetaan se suomalaisuus esiin sieltä, niin mitä sillä Hutissa nyt enää? Ei siitä saa mitään plussaa niin kuin Fifassa näistä kansalaisuuksien yhdistämisestä tai näin ollut. Ja siinä niin kuin jotenkin oli ne kaikki NHL-pelaajat jo siinä, mitä siinä nyt sitten olikaan. Nyt on seuraava äijä on Oskar Lindberg. Se on täällä ja se on 81 kokonaisuus. Elikkä, no joo, aika paljon heikompi kuin nuo mitä muutta, mutta Rangersiin siis päässyt ja siellä on sitten mättänyt tehoja nyt sitten. David Wolfs, saksalainen, niin löytyy täältä Stockton Heatista tästä oletuskokoonpanosta. Ja se on tää vasemmassa laidassa. Ja se on siis 79 kokonaisuus, jolla on 92 aggressiivisuus, 87 taklaaminen, 90 voimakkuus. Eli ihan totaalinen jyrä tää äijä on, kyllä. Brennan oli vielä 79. Kiekollinen pakki. Kyllä se mättää AHL niin paljon pisteitä, että sanoisin kyllä, että hyökkäävä pakki. Mutta no, mitä nyt? Mä loin 90 lämärin voima. Jonain päivänä täällä Hutissa, niin Shinkaruk on ihan totaalinen syöpä. Se voi nytkin olla jo tänä vuonna sitä, jos saa enemmänkin näitä korttiversioita. Nopeus on jo nyt 89 tällä ekalla Hut-livellä.
Sitten nämä loput menee nopeasti. Mörkli 6-8, Stroomi 7-4, Svechnikov 70, Frillard 61 ja Gogulla 66. Sai vain plus ykkösen. Paitsi tästä tuli tietenkin se mieleen, että sekä Nick Mörkli VHL:stä, Filip Kogullan peruskortit on molemmat 7-4. Hutlive oli tällä 7-5. Oliko se sitten, että se oli eurooppalainen ja se oli saatava siihen 7-5, se saa olla plus 1, mutta Merkli nostettiin saman tien 7-6, eli sille annettiin plus 2. Logiikka, hällä väliä. No, siinä se. Ootelkaa sitten huomenna sitä legenda-analyysiä. Siinä tulee sitten vähän enemmän tätä hirvittävää asiaa. No, en nyt tiedä, kuin hirvittävää se on, mutta ei tästä enempää. Tää oli nopea viikon jengi. Ja ei pitkitetä tätä enempää, vaan päästetään teidät pois. Näkemiin tältä erää, ja niin se toki piti sanoa tähän loppuun, että ensi viikolle, eli viikon joukkue 10, sitä ei tule läheskään ajalla, eli se on vielä enemmän myöhässä kuin tämä, mutta siitä tulee kuitenkin video ja siitä tulee oma videonsa. Se tulee tosi paljon myöhässä. Se tulee itse asiassa, kun se seuraava viikon jengi on jo tullut. Viikon jengi 11 tulee sitten myöskin ihan pikkasen myöhässä, mutta ne tulee kyllä sieltä. Eli ei tarvi odottelee semmosia. Eli tässä tulee aika lailla vaan kokoelmia, sitten yksi EASL-video ja yksi pari matkamestaruutta, tai kolme matkamestaruutta, ei kun hetkinen. Joo, niin ennen joulukuuta. Kaikki muut on kokoelmavideoita. Koska koeviikko. Mut kyllä ne tulee silleen tipattaa ne videot sieltä. YouTuben ajastus on paras. Näkemiin.